se, että kun hyödynnetään sitä porukan voimaa, niin me saadaan myöskin siihen yksittäisen asiakasperheen asioihin niin kuin monta näkökulmaa ja sillä kautta me saadaan myös niin kuin tuettua ja turvattua sitä sosiaalityöntekijää siinä oman asiakastyönsä ohjaamisessa. Vakella työskentely on mun mielestä turvallista. Kun miettii, että olen pitkän työuran jo omaava toistakymmentä vuotta ollut sosiaalialalla töissä, niin mä ajattelen, että Vakessa ehdottomasti parasta on se, että ylinjohto kuulee, mitä tapahtuu täällä asiakastyön rajapinnassa. On semmoinen kuultu olo, huomioitu olo ja sellainen, että myös muutokset ovat mahdollisia. Vakeen kannattaa tulla sosiaalityöntekijäksi, jos haluaa oikeasti kehittyä, haluaa tehdä laadukasta sosiaalityötä. Vakessa annetaan tukea ja annetaan mahdollisuuksia omassa työssä kehittymiselle ja on niin kuin siinä jatkuvassa oppimisprosessissa. Hyvä, parempi, paras. Tule meille hyväntekijäksi.